kalastajat valmistautuu kalaan lähtöön. Sinne äsken yksi jo lähti tonne. Tässä on muutama vene tuolla vielä. Tää on Pattajan Nakkiluodon rantaa. Siinä on yövalo. Ei ole vielä tuonut akkua siihen. Aika likasta on tää vesi. Tuolla kauempana yksi viemäriputki tulikin tuolta kaupunkilta. Ainakin hulavedet tulee, ellei siihen muita. No nyt kaveri toi akun siihen ja muutamia virveteitä. Akku on nyt siinä. Johdot on kiinni. Tämä rantakin on kovasti muuttunut, koko ajan rakennettu noita uusia. Niin kuin tämä Sentaara. Sitten tuossa on North Point. Kaveri piilotti sen akun tuonne alle. Lisää tavaraa hän kantaa sieltä. Yksin on veneessä, niin se on ihan täynnä tavaraa. Moottori vielä puuttuu. Nyt varmaan menee sitä moottoria hakemaan, muuten se onkin jo valmis. Vesi on aika alhaalla nyt. Tuollakin ukot kävelee polviin vasta. Niin sieltä tulee nyt piiska hänen kanssa. Se on vanhanaikainen moottori, mutta ilmeisesti se on hyvin vahva käyntinen ja varma käynti. Nyt hän lähtee yökalastukseen. Heti pärähti käyntiin. Näin sitä mennään. Tässä sateen jälkeisessä ilmassa on varmaan 30 astetta, hyvin lämmintä on. Näin alkoi yhden kalastajan kalareissu.